Putoisitko sä mun panjon päällä? Oi Varte, tämähän on ihan mäsää. Onneksi ei täällä ole käynyt pahemmin. No voi joku sentäs. Sori. Oi kauhia. En sunkaan mä unta nää. Jumankekka! Jumankekka ne ottaa niin turpaan! Niin turpaan ne ottaakin! Poja, nyt mennään! Keisarin salaisuus yhdessä ratkaistaan. Nyt voittaa sankaruus, maa vaatii lapsiaan. Aikanaan me paha lintu kaadetaan. Ei kisa milloinkaan. Keisarin salaisuus.